Marjalainen keskitys leijailee maalin edustalle. SJK selvittää tämän taustalta. Ruoppi lähettää palloa maalin takakulmalle. Poppi siinä. Seuraava mahdollisuus Niila Forsselle tulee tilanteeseen taustalta. Ja sitten toiselle kulmalle mennään. Empeillä tosiaan 4 edellistä kottiottelua ilman tehtyä maalia. Nyt katsotaan toiselta puolelta. Orjalan keskitys maalin eteen. Sinne ruuhkaa tulee. Pallo elää siellä ihan maalin edustalla. Ja lopulta tästä sitten vapaapotku SJK:lle, kun Niila Forssell rikkoo. On tilanteesta eri mieltä, mutta Juho Nieminen on vaparin antanut. Saman tien levitys leveyteen Urgensille. Urgens löytää Steniuksen keskeltä. Ujajalu Tumba. SJK pääsee riistoon. Nyt on hyvännäköinen vastahyökkäysmahdollisuus. Tessi Liimi. Mikä on ratkaisu? Edelleen Tessi Liimi pallossa leikkaa keskelle, sitten lähtee vasurin laukaus, mutta lähtee reilusti ohi maalin. Siinähän tämä alkukaudella myös nähtiin. Sittemmin on taas topparina paljon pelannut. Tätä näen Olli Kilpiläinen ja Samuli Hölttä. Nyt avaavat ensimmäistä kertaa toppari parina. Nyt on MP:n avausmaali lähellä, luja ja Lutumpa, ja nyt uppoa! Nyt saa MP katkaistua maalittoman putkensa kotikentällä, ja Joslin luja ja Lutumpa viimeistelee tämän irtopallon sisään. MP siirtyy 1-0 johtoon 13 peliminuutilla. Ja luja ja Lutumpa myöskin pitkästä aikaa maalinteossa onnistuu edellisen kerran Käpää vastaan kesäkuun lopussa. Nieminen antaa Vapralle luvan. Arsalon laukaus maalia kohti tulee, mutta Orjala kaksi kättä pystyssä. Sen jälkeen pallo maalin eteen. Rodriguez tulee väkevästi väliin. Uudestaan Orjala. Orjala lähtee haastamaan. Saa jalan vapaaksi takavistoon. Siihen Laitiselle hakee taustat. Lähtee Lujelutupan laukaus. Ja onpa upea tykki Joslin Lujelutupalta, joka viimeistelee MP:n 2-0 johtoon iltapäivän toisella osumallaan. Olipa hieno maali Joslin Lujelutumpalta. MP pääsee kuitenkin palloväistöön, nyt siellä omalla paikallaan vielä ole. Niklas Orjala nousee 16 sisään. Orjala takavisto siinä, paikka ja Lujelutumpa, onko hattu siinä? Ei ihan. Lähellä on Lujelutumpan kolmas osuma jo tähän avausjaksolle. Mutta SJK selviää kuin selviääkin tässä tilanteesta. Viimeisten tässä ykkösten vuosien aikana SJK Akatemia on vähän näissä keskinäisissä näiden joukkueiden välillä niskan päällä ollut. Tessi Liimi painaa nyt tähän palloon ja pääsee sieltä viimeistelyä yrittämään, mutta hieman menee maalin ohi. Tessi Liimin sijoitusyritys. Hyvän liikkeenä sinne tekee. Jos SJK tähän nyt yhden kunnon paikan saisi vielä rakennettua. 45 minuuttia on kuitenkin täynnä, eikä lisäaikaa tule, joten tässä on ihan viimeinen sauma. Turunen saa siitä kuitenkin jalkansa vapaaksi ja pääsee siitä ihan kelpo tontilta virittämään laukausta, mutta se karkaa yli maali ja näin on ensimmäinen 45-minuuttinen Urskissa nähty. 20-vuotias oululaisen futiksen kasvatti, joka täksi kaudeksi SJK:hon tuli. Keskitys leijailee maalle, siinä on paikka! Tessi Liimi on siellä jatkamassa, käykö pallo sisällä? Kyllä taitaa käydä. SJK kaventaa 2-1 Tessi Liimin jatko ja kyllä se kävi maaliviivan oikealla puolella SJK:n kannalta. Joten nyt saa kyllä tärkeän onnistuneen alun SJK Akatemia tähän toiselle jaksolle ja lukemaan tämän 2-1. Nyt MP-vuoro hyökätä. Vehkonen, Stenius, Luja ja Lutumpa pääsee laukumaan. Vasurin yritys suuntautuu kohti Rodriguezia. Gynes laittaa eteenpäin. Armahin kääntömaali, että siinä on paikka SJK:lla tasoittaa ottelu. Siellä on Kasper Paananen maali edustalla. Maalintekoa yrittämässä. Pyyhkii siitä nurmia nappuloista pois. Sen jälkeen keskitys siihen ruuhkaan etualueelle. Olli Kilpeläinen pudotus takaisin Orjalalle. Uusi keskitys maali. Hölttää jatkamassa siellä. Hölttää nää pusku. Sieltä on muuten tulossa kentälle SJK on uusi pelaaja Emmanuel Essel ihan hetken kuluttua, mutta nyt on MP:llä saumaa 4 sinistä on tässä hyökkäyksessä mukana ja siitä lähtee Tobin laukaus, joka Kimmokkeen kautta päädystä yli. Joten kulmalle mennään. SJK saa suorittaa. MP suorittaa kohta vaihdon.
Eksoi Navdi virittää varusteita päälle tällä hetkellä kentän laidalla. SJK sen sijaan rakentaa hyökkäystä Essel. Essel hakee jalanvapauksen, Mantala pallo maalin eteen ja siinä on SJK tasoitusmaali. Emmanuel Essel tulee väkevästi sisään ja tarjoilee kyllä upeasti tämän SJK osuman ja lukemat ovat 2-2. Ja taisi olla Miro Turunen, joka viimeistelee pallon sieltä takakulmalta sisään. SJK nousee tasoihin. Tässä Esselin mainio pallo sinne maalin eteen. Se on kyllä loistava tarjoilu. Kova matala pallo oikeaan väliin. Ja Joel Laitinen heittää. SJK odottaa mahdollisuutta tuolle vaihdolle myöskin, kunhan varusteet ovat päällä. Pallo elää siellä boksissa. Hölttä! Vasuri vapaana, laukaus lähtee. Hieman kiertää maalin yli. Valmistautuu tätä lähettämään. Kilpeläisen vapari ottaa pienen kimmokkeen. Kulmapotku tästä MP:lle. Joten Höltän avaus kuitenkin pysähtyy ensimmäisen pelaajan. Nyt on SJK:lla sauma iskeä vastaan. Essel nousee pallon kanssa. Essel edelleen steppailee pallon kanssa, mutta Laitinen puolustaa tämä hyvin. Sitten mennään toiseen suuntaan, mutta ei mennä enää. Tämä ottelu päättyy lopulta 2-2 tulokseen. SJK nousi toisella jaksolla kahden maalin takaa tasoihin ja tapahtuma rikkaiden erikoisten vaiheiden jälkeen lopulta sitten ratkaisua ei enää nähdä, vaan 2-2 lukemiin myöskin tässä ottelussa päädytään.